mun kohdalla esimerkiksi tämä puumateriaali, niin se on siis valtava se kehitystyö. Mutta mun mielestä olennaista siinä on tämä taide. Oikeasti mun työ on se, että mä saan näitä hiplailla ja näitä suunnitella ja muuttaa asioita niissä ja mennä niin kuin pintaa syvemmälle. Mä tykkään siitä, että miten mä voin lähettää viestin tavallaan kadulle. Musta se on tosi siistiä. Että toisin ajattele. Ajattele aina, miten tämän voisi tehdä toisin. Ja hirveän paljon löytyy vielä asioita, joita ei ole tehty, ei ole toteutettu. Pyrkii nyt tietysti tekemään asiat mahdollisimman hyvin, että ne olisi silleen kestäviä asioita. Tuttu kysymys siitä, että kuinka ilmentää omaa tyyliä ja makua ilman itsensä kopiointia. Et se on kysymys, sitä mitä me mietitään tosi usein. Joo. Mä itse olen enimmäkseen nykyään suunnitellut tuotteita, jotka liittyy jotenkin asumiseen ja rakentamiseen, eli taloteknisiä tuotteita ja sitten sisustamiseen liittyviä tuotteita, mutta ihan raakaa teollisen muotoilun suunnittelutyötä teen. Ehkä se on helpompi sanoa työkohtaisesti, että me voidaan niin kuin suunnitella ulkoasuja, on ne sitten muusikon levy tai kirja tai sitten isompi kokonaisuus, jonkun yrityksen identiteetti, missä on logo ja värimaailma ja saattaa mennä jopa sisustukseen. Mä haluan tehdä asioita, jos mä tykkään ja tällä hetkellä ne on vaatteita. Ideat lähtee varmaan suurin piirtein sillä tavalla, että se arkkitehti, jonka kanssa näistä aletaan keskustelemaan, niin hän on jollain tavalla tietoinen mun työstä. Jo heti alkumetreillä se, että halutaan esimerkiksi tämmöistä vähän niin kuin taustamaisempaa, tapettimaisempaa tai halutaan joku aihe tai näin, niin sitä vaan sitten lähdetään, yleensä mä teen sitten useampia luonnoksia tai ajatuksia pistän paperille. Mä oon tekstiilisuunnittelija. Aika paljon mun työ painottuu kokoelmasuunnitteluun ja mallistosuunnitteluun. Eli mallistosuunnittelija nimenomaan ja tämmöinen konseptin luoja ja kokoelmasuunnittelija tekee sen malliston idean ja hengen ja valitsee sitten ne kuosit, jotka siihen sopii. Ja ne värit ja ne kankaat. No, mä suunnittelen kaikkea käyttöesineitä, kalusteita, valaisimia, keramiikkaa on suunnitellut, lasia on suunnitellut. Kaikkea semmoista, mitä ihmiset käyttää. Että mä tiedän, mua ei henkilökohtaisesti itse kiinnosta hirveästi vaikka taajuusmuuntimien suunnittelu tai semmoinen niin sanottu hardcore-teollinen muotoilu ei kiinnosta, mutta arkeen esineitä. Kankaiden suunnitteluun liittyvä prosessi on hyvin pitkälle tiimityötä. Ja jos nyt ajattelee jotain suuria muotoilijanimiä, niin onhan heilläkin tiimit takana. Että mä korostan kyllä hirveän paljon ainakin omassa työssäni sen tiimin osaamisen ja sen tiimin merkitystä. Kyllä me tehdään aika lailla kaikki yhdessä. Symbioottinen että se tiimi on iso ja se niin kuin meidän niin kuin perhe on iso, niin. Mutta sitten se aina kustomoidaan sen mukaan, että mikä projekti on. Tärkeää on tietysti se, että ainakin mulle, että se on kivaa se työn tekeminen ja sitten se asiakas on, että me ymmärretään jollain tavalla toisiamme. Enhän mä niitä ratkaisuja yksin tee. Tätä pitää korostaa, että mähän teen yhdessä niitä vähintään asiakkaan edustajien kanssa. Mä ehkä ajattelen sitä käyttöä enemmän siinä, että ihmiset kun ne ostaa jotain kotiin, on se sitten paistinpannu tai lasiesine tai mikä tahansa, niin kyllä se pitää se funktio tai se käyttö, mikä se ikinä onkaan, niin toimia siinä hyvin. Joskus tietysti voi olla, että se käyttö on pelkkä nätti juttu, mutta silloinkin se pitää toimia nättinä juttuna. Kehitystyö ja semmoinen oman tien kulkeminen on ehkä mulle semmoinen ominaisia luontevin piirre, että mä en kulje näissä valtavirta-ajatuksissa. Sivulle katsomatta sitä omaa juttuaan tekee, niin se oikeasti myös johdattaa. Silloin ei tarvitse ajatella, että jossain muualla olisi asiat paremmin, vaan voi luottaa siihen omaan tekemiseensä. Pyrin kaikissa sekä muodoissa että muuten sen toiminnallisen ratkaisussa semmoiseen simppelyyteen
ja yksiselitteisyyteen. Ja se niin tarkoittaa sitä, että olisi kiva, kun asiakas voisi sanoa kuluttaja siitä tuotteesta, kun se näkee sen, että vitsi, näinhän tämän piti ollakin. Kankaan suunnittelu on niin kompleksi prosessi, että pelkkä kuosi, jos nyt ajattelee vaikka tätä kangasta, niin tässä on nyt tämmöinen kuosi. Mutta tämä kuosihan ei olisi mitään, jos ei tässä olisi tätä kaikkea efektiä, mikä tässä kankaan pinnassa on, mikä tästä sidoksesta tulee. Eli se mun työ on nimenomaan sitä, että mä menen sen kuosin syvemmälle kuin se kuosi ja mietin niitä struktuureita. Siinä suunnittelutyössä niin me tehdään kummatkin ja pallotellaan niin kuin toistemme kanssa. Kun toisella loppuu hetkeksi virta jossain asiassa, niin sitten toinen jatkaa siitä, että se on... Mä oon alkanut huomata, että mun työskentelytapa on ehkä aika lähellä jotain niin kuin metodinäyttelijän työskentelytapaa, että mä otan jonkun roolin itselläni, johon mä uppoudun tosi syvälle silleen, että mä tein jonkun malliston, joka oli inspiroitunut vähän tämmöistä niin moottoripyöräkulttuurista jotenkin, ja mä menin tosi syvälle siihen juttuun, että mä hankin moottoripyörä ja muunsin itteni semmoisen niin moottoripyörätyypiksi. Ja jotenkin mä koen, että se on paljon helpompaa ammentaa niin sitten siitä, jos on sisäisiä jutussa. Ja mekin saatetaan joskus, kun tehdään jotain asioita, niin sitten tiedetään vaikka joku paras tekijä Suomesta, niin sitten sitä niin kuin joku tulee tekemään jotain asiaa Pariisiin tai Japaniin tai jotain, että ei se niin kuin... Etäisyys ei ole enää este, mikä on tosi tosi kivaa. Mulla oli joku eventti Japanissa, niin siellä oli, mä tiedän oliko niitä ehkä 30 ihmistä, niillä kaikilla oli päällä vaamuvaatteita. Ja se oli vähän niin kuin tämmöinen niin alakulttuuri ihmisiä, jotka käyttää vaamuvaatteita. Ja ne esitteli siellä ja vähän niin kuin prassaili sillä aiheella, että ne tuli näyttää mulle, että näetkö sä, että mulla on tää paita ja sitten täällä alla on toinen sun tekemä paita. Ja sitten se meni jopa niin kuin tosi kuumottavaksi, ne todisti sitä, että tämä on meidän juttu. Ja osa oli opetellut suomea ja sitten me juotiin siellä Finlandia vodkaa. Niin oli se aika erilaista. Helppo suomalaisten firmojen kanssa on toimia, kun puhutaan samaa kieltä. Ja sitten suurin piirtein ymmärretään niin kuin toisiamme. Mutta mä en usko siihen, että muotoilu on millään tavalla maahan sidottua. Että jos meinaa elää tällä hommalla tai meinaa tekee niin kuin muotoilu, niin kyllä sun pitää globaali olla nykypäivänä. Tai ainakin yrittää toimia niin kuin muuallakin kuin Suomessa. Sellaista tehokkuutta ehkä, jota niin kuin jotain funktionalismia ilman muuta. Niin... Ja yksinkertaisuutta ja minimalismia, että se varmasti tulee Suomesta. Niin syvältä, että niin, sitä ei... että se näkyy, kyllä. Nykyisessä maailmassa ei ole tavallaan mitään syytä, että miksi muotoilijan tai miksi tekstiilisuunnittelijan pitäisi tehdä paikallisesti töitä, koska meillä on internetit ja meillä on sähköpostit ja meillä on Dropboxit ja meillä on kaikenlaiset tiedostojen siirtoja helpottavat asiat. Sen lisäksi DHL tulee niin kuin parissa päivässä tuolta Intiasta tänne. Siis mähän teen, kun mä työstän puuta, niin mehän ollaan jo silloin niin kuin ytimessä. Ja nyt kun mulla on tämä tietoteknologia, niin se on tämä toinen tämän päivän merkittävistä suomalaisiksi mielletyistä arvoista. Sitten kun ne yhdistetään arkkitehtuuriin ja akustiikkaan, niin silloin ollaan jonkunlaisessa semmoisessa kokonaisvaltaisessa ajattelussa. Ja mä en pysty kuvittelemaan tekeväni ilman sitä kansallista identiteettiä yhtään viivaa. Kotimaisuus merkitsee sitä oikeastaan, se ei saa olla itseisarvo. Se tarkoittaa sitä, että se on semmoista omaa yhteisöllisyyttä, kun siitä yhteisöllisyydestä nykyään paljon puhutaan, niin onhan tämä semmoinen yhteisö, jonka hyväksi haluaa jotain tehdä. Ja mä haluaisin olla mukana siinä työssä, mitä tehdään sen hyväksi, että me edelleenkin kansakuntana pärjätään, koska meillä on paljon hyvää ja meillä olisi paljon osaamista, jota voidaan viedä ulkomaille ja sillä olisi käyttöä siellä. Mutta pitäisi löytää vielä tarkemmin sitä osaamista, mitä ei kellään muulla ole. Pääviesti on ehkä se, että en mä halua, että ihmiset ei pitäisi ottaa niiden pukeutumista niin vakavasti, että mielestäni pitäisi olla aina jotain hauskaa. Ja kyllä mä sitä hattua niille ihmisille, jotka pitää mun vaatteilla. Mun mielestä ne on rohkeita ja siistejä tyyppejä.
Mutta se, mitä mä itse teen, on just tämä, että kun mä oon tämän materiaalini tuonut tämmöiseen tietoteknologiakulttuurin piiriin, niin sehän on se viesti. Silloinhan mä oon niin kuin lenkki tässä niin kuin, silloin mä tuon oman materiaalini tähän päivään ja silloin mulla on viesti tähän aikaan, että tämmöiset perinteiset puumateriaalit ja perinteiset materiaalit on mahdollista täyttää elämää tässä ajassa. Jos pidetään yhteiskunnallisena vaikuttamisena ekologisuutta, niin siinä mielessä mä ainakin pyrin siihen, että ratkaisut, joita mä oon suunnittelemassa, niin on semmoisia, jotka kestää aikaa sekä esteettisesti että teknisesti. Eli ne ei olisi semmoisia trendikkäitä niiden pitää olla, mutta ne ei saa olla päiväperhoja, jotka vanhenee hetkessä ne tuotteet. Mä uskon kyllä siihen, että jos on joku hyvin suunniteltu esine, jolla on niin kuin tarinalla tarkoitan sitä, että jos se on vaikka mun ukin vanha esine, oli se sen itse veistämä tai mikä tahansa, niin kyllä se niin kuin säilyy suvussa tai maailmassa pidempään. Siinä on ehkä niin kuin sanomaa sitten, että semmoiseen pitäisi pyrkiä tekemään esineet, millä on jotain merkitystä.